Aquapackin täyttö tapahtuu seuraavasti. Tällä hetkellä venttiili on auki. Paina venttiiliä alaspäin ja kierrä oikealle. Venttiili nousee, nyt venttiili on kiinni ja vesilukko on päällä. Kun painat venttiiliä alas ja kierrät oikealle, venttiili jää alas ja kun se on alhaalla, niin vesilukko on auki. Nyt voidaan täyttää Aquapacki halutulla määrällä vettä, suoraan hanasta. Kun Aquapackissa on tarpeeksi vettä, paina venttiiliä alas ja kierrä oikealle. Venttiili nousee. Nytten vesilukko on päällä. Voit vielä testata sen niin, että käännät venttiilin alas eikä vettä valo. Kun Aquapackissa on tarpeeksi vettä oman painon mukaan, niin seuraavaksi täytetään se ilmalla. Katso, että venttiili on kiinni. Mukana tulee pumppu, josta sininen pää on Aquapackin ilman täyttöä varten ja punainen pää on veden ja ilman poistoa varten. Laita letku siis siniseen, toinen pää venttiiliin, paina, pyöräytä oikealle ja sen jälkeen pumppaamalla Aquapacki aivan täyttö. Kun Aquapackissa on tarpeeksi ilmaa, ota pumppu irti kierittämällä vasemmalle ja irti. Koska venttiili on kiinni, vesi eikä ilma pääse sieltä pois. Ja laite lopuksi suojakorkki paikalle. Kantoremmien asennus voi tapahtua esimerkiksi seuraavasti. Laita remmit maahan niin, että kaksi kahvaa on keskellä ja molemmissa reunoissa samalla puolella on yhdet kahvat. Väärinpäin. Nostetaan Aquapacki päälle. Laitetaan remmit kiinni kohtuullisen tiukalle. Ja Aquapacki on valmis.